loput panelisteista paikalla, kun pidetään sehän tiivistys. Mutta just kun tämä yksityissijoittarooli ja tämä Rovian alkuvaihe, niin miten toi, näetkö itse tai miten sinä näet, että Rovialle se merkitys, että näitä yksityisiä henkilöitä, joilla oli tietty osaamispääomaa, linkkejä ja verkostoja, niin miten sinä näet, että se lisäarvo, oliko se jotain erityistä, joka jäi mieleen, mikä huisesti niin kuin auttoi sitä, että kaksi TK-opiskelijaa sitten pääsi? Joo, tehtävä. Siis totta kai siinä on niin kuin toi, no siis se on aina vähän niin case by case, että et se niin kuin vaihtelee, että tuo Rovio-keissi vähän erilainen, niin kuin tietysti aina kaikki keissit, mutta siinähän niin kuin just, että Niklas ja sen kaverit aloitti ton ja sitten itse asiassa se tuli toi Mikael Heed, eli toimari tuli mukaan ja sitten taas Mikael Faja perusti tällaisen Trema-nimisen firman ja myi sen noille Jenkki, tai Wall Street Systems itse asiassa on nykyään se firma-nimi, niin siellä on niin kuin sitten sitä rahaa perheessä sitä kautta ja Kai, joka on niin kuin meidän niin kuin oletuksen puheenjohtaja ja suurin omistaja, niin Kai on sitä Roviota rahoittanut niin kuin tuossa alkuvaiheet ja niin kuin aika pitkälle. Se on mun mielestä siinäkin, niin aina kannattaa ekana katsoa niin kuin tämä Friends and Family, että mitä löytyy niin kuin, kykyä rahoittaa, että se on aina niin kuin se isein reitti. Sitten jos katsoo niin tätä Rovio nyt, että me kerättiin vähän rahaa tuossa viime vuonna itse asiassa sitten me oltiin jo niin hyvässä tilanteessa, että me pystyttiin valitsemaan ne rahoittajat itse, että ketkä me haluttiin. Me haluttiin ne henkilöt, mitä me haluttiin. Eli me haluttiin tuolta Axeliltä Jim Breyer ja Rich Wang ja toi sen takia, että Jim Breyer ränkätty parhaaksi VCX-rahoittajaksi, mutta nyt vaan täältä löytyy pari vuotta running, eli jos katsoo tätä Moides-listiä, niin ja Jim on mukana Facebookissa, sitten se on Facebookin hallituksen lisäksi, niin se on tuo Walmartin ja toi News Corpin ja Dellin hallituksissa, että ihan sellaisia hyviä kontakteja niin meidänkin kannalta. Ja toi Rich Wang oli sitten vastannut kaikista Axelin mobiilisijoituksista tässä viimeiset yli 5 vuotta, kun me itse tämän Richin pitkältä ajatella. Haluttiin sen mukaan ja sitten otettiin toi Niklas Zennström, eli Skype perustaja sen takia, että Skype on ainoita näitä tech-firmoja, joka on pärjännyt Kiinassa. Ja nykyään siellä on 2 firmaa, jotka on pärjännyt Kiinassa, eli Skype on Niklas kokemus siihen ja tosiaankin paljon muutakin kokemusta, että Niklas onnistui myös kaiken hyvää hintaa parinkin kertaa, niin se on aina hyvä. Ja sitten myös et se ambitiotaso, että et Niklas myös ensi Skype eka kertaa vähän yli 4 miljardia, niin se on ihan hyvä, että aina pitää tehdä isompia, mutta sitten toi, sillä on kokemusta tuollaista vähän pienemmistä transaktioista. Sitten me haluttiin, sanottiin yksi näistä piilaukso superenkeleistä mukaan, eli Aidin Senkut. Ja Aidin sen takia, että se oli 30 työntekijä joukossa Googlella, ja se rakensi Googlen koko tämän globaali myyntisysteemin. Eli taas siitäkin niin kuin, kokemuksesta paljon hyötyä. Ja sitten Aidin on itse asiassa yksi näistä piilaukso enkelisijoittajista, joka on laittanut sitten, niin kuin, okay, se on laittanut meihin, sitten se on laittanut tuonne Erkliin Viroon, laittanut Shopifyin Kanadassa ympäri niin kuin palloa, että se on niin kuin siitä, että nämä tyypillisesti nämä piilauksonkin sijoittajat, niin on, sijoittaa siellä niin kuin paikallisesti. Se on aina hyvä löytää niin kuin tällaisia tyyppejä, jotka näkee sitten maailman niin kuin vähän laajemmin ja myös piilaukson pidemmällä. Sopii sen verran, mutta just tosta jää niin kuin mieleen, että mikä varsinkin sitten yksityis, että ollaan ihan yleensä alkuvaiheen tasolla ja siinä niin tuli pikkasen mieleen tämä Papa Vetalari, eli isän lisäarvo se, että antaa sitä rahapääomaa, mutta oliko se vielä jotain? Joo, mutta siinä on siis okei taas, että se on aina niin kuin se raha on aina jees, mutta siis se, jos katsoo niin kuin just tuota Kaitsun roolia ja sehän on niin kuin, rakentanut muutamia organisaatioita jo ennen tätä ja just se Trema parhaimmin muista montaksi. Olisikaan joku vajaa 1000 tyyppiä, mitä ne työllisti, että siis ihan sellainen hyvä. Toivottavasti kaikki nämä
Euroopan keskuspankki myöhemmin kaikki nämä treasury-järjestelmät sitten nämä isoilla korporaatioilla ja sitä rataa. Siis siinä on niin paljon sitä strategista näkemystä ja näin, että ei se ole, tässä nyt vaan sattuu olemaan niin kuin lähellä tyyppi rahaa, strategista näkemystä, osaamista. Se raha on, siis sehän aina niin kuin mitä Suomessa aina valitetaan, että kun ei sitä aikaisen vaiheen niin kuin rahoitusta, kun sitä ei ole ja bla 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 ja niin edelleen ja on vaikeaa. Mä olin just Jakartassa alkuvuodesta ja kävin puhua siellä nytten paikallisessa yliopistossa just niin tämä startup-rokkis, mitä ne pyörittää, ja sitten ne niin kuin tuli kertoa mulle, että joo, että Indonesiassa tosi paljon hyviä startuppeja, mutta että kun siellä on haasteena tämä rahoitus. Sitten mä sanoin, että hei, että welcome to the real world. Että se on ihan niin kuin, että jos mä kysyn niin kuin täällä tai missä tahan Suomessa tai maailmalla, niin aina niin kuin se ongelma on mukamassa rahoitus. Ja se ei se oikeasti ole ongelma. Että kyllä sitä rahaa aina löytyy. Jos sulla on hyvä idea, niin kyllä sä saat sen rahoituksen kasaan. Että ei se niin kuin tavalla tai toisella. Että se on aina niin kuin hyvä pitää mielessä, että ne ongelmat, mitä me nähdään täällä Suomessa, niin ne on aika universaaleja. Että tämä just, että aina, että joo, että hei, Piilaaksossa kaikki on paremmin ja näin, niin ei se ole minkään, että siellä on ehkä sitä rahaa on enemmän, mutta guess what, niin startuppeja on ihan hilvetin paljon. Niitä on ihan niin kuin pilvin pimeänä se kilpailu siitä rahoituksesta ja huomiosta ja kaikesta on niin kuin ihan mieletöntä. Että siinä mielessä niin ei se niin kuin missä on helppoa, eikä tätä, se ei missään helppoa eikä missään vaikeaa. Se on niin ihan katsoja silmissä se vaikeus tai helppoa. Kiitos. Olisiko tuossa suoraan Petri vielä kysymystä vai otetaanko nämä loput herroista tähän pieneen lopputenttiin? Jos se muuta, niin saanko pyytää Riku, Ville, Mikko, jos te tulette tähän vielä istattaa Petri seuraavaksi, niin saadaan sitten vielä tämmöinen hieman mukaisesti. Yes, vielä tähän loppuun, niin jos tosiaan pyysin Mikko Mikki Kuusen Slushin vetäjän startup-saanaan Aaltoeessa, mitä kautta, jos sä vielä briefaat nopeasti itsesi ja mikä oli lehdistötilaisuuden aiheena tuossa aikaisemmin? Joo, siis tosiaan Mikki Aaltu tutustua Peterin kanssa puhutaan Slushia nyt tänä vuonna 5. vuosi, mutta nyt skaalataan taas tosi isosti, ja viime vuonna se oli jo Pohjois-Euroopan suurin tämmöinen alkuvaiheen kasvuyritystapahtuma sinne tuli. Se oli yksittäinen piste Pohjois-Euroopassa, jossa oli eniten kansainvälisiä sijoittajia, paikallisia sijoittajia paikalla 22. marraskuuta tänä vuonna. Sitten meillä on Antti Ylimutkan kanssa semmoista ohjelmaa kuin Startup Sauna, jota tässä on nyt viimeiset 2,5 vuotta tehty. Tällä hetkellä johtava kasvuyrittäjyys, tämmöinen yrityskehitystä Pohjois-Euroopassa. Läpi on mennyt noin 100 yritystä, nostanut hieman vajaan 17 miljoonaa dollaria rahoitusta. Rahoitusta esimerkiksi Povelin, josta Ville aikaisemmin mainitsi, niin Startup Saunan kautta löysi niille 1,4 miljoonaa dollaria, niin siitä on nyt. Sitä ennen niin Aalto-S, eli Aalto Entrepreneurs Society, niin samanlainen meininki kuin Boost Turulla, joka lähti tuossa 3 vuotta liikkeelle. Siellä on ollut alusta asti, ja jos on toi Aalto-yliopiston startup-meininki tuttu, niin se oli, mistä se lähti tänne sitä. Kiitoksia. Tiedätkö, että mä tenttailin tässä ja huutelitte sieltä väliin ihan oman tunnon mukaan, mutta otan nyt tämän saman tien tämän Pori-hattu, eli kasvuyritysten edistäminen yksityissijoittajan voimia ja sitten tämä Pori-elementti. Ja tuossa aamulla mietin, niin mä oon pahoillani, mutta mulla tulee porilaiset ja satakuntalaiset Länsi-Suomi, niin tulee mieleen niin tällainen puhdas kasvuyritys. Niin mulla tulee 2 yritystä mieleen, tietyllä tavalla pelielementtejä. Toinen on Passeli Ostos TV:ltä ja toinen on Nelostuote. Mulle ei tule mieleen suoraan, eli onko se sitten tietty brändäys jollain vai miten mä oon missannut? Mä oon todella pahoillani tästä, mä toivon kommentteja. Ja heti niin tällaisia, niin me toi katsoa niin BitBoys-storia, että sehän oli ihan hyvä niin setup ja toi, ja se on ihan edelleen around ja tekee kovia juttuja. Eli sää AMD ja sitten sitä kautta päätyi Qualcommille. Ja niin kuin exitti mielessä ihan jees. Ja myös esimerkkejä, että on niin kuin tällaista todella kovaluokan niin kuin, grafiikka ja muuta osaamista. Että se on niin kuin maailman niin kuin johtavaa. Ja se on yksi, missä niin kuin Suomi on ollut niin kuin tosi kova. Ja se on niin kuin oikeastaan lähtenyt paljon just tämä SMU, mistä mä mainitsin, niin sehän
pyörinyt parikymmentä vuotta ja sieltä niin kuin koko Suomen peliteollisuus periaatteessa lähtenyt, niin koko grafiikkateollisuus lähtenyt liikkeelle. Ja taas niin kuin se on myös siitä hyvä esimerkki, että sekin on niin kuin lähtenyt siitä, että toverit alkoi tekemään tällaista demo-partijuttua. Ei ne niin kuin, ei niille tullut kukaan tekes tai valtio tai joku sanoi, että hei, lähtekään niin kuin kehittää tällaista, vaan sitten se, niin se koko pelijuttu, vaikka saa lukea lehdissä, että tämä teillä on tällä tekesiedustajia tai anyway, niin toi, mutta just, että mikä, la, jos, mikä mua niin kuin just huvitti tämä kommentti sieltä, että miten pienellä rahoituksella tekes on rakentanut tämän peliteollisuuden Suomeen, että ne on laittanut vaan, muista mitä summa oli, näin vähän, niin voi sen nähdä niinkin, että mitä se on niin tehty. Mutta että se on mun mielestä just, että aina niin kaikki nämä uudet jutut lähtee niin siitä, että ruohonjuuritasolla tehdään jotain, että ei se niin kannettu vesi siellä kaivossa pysy. Ja sen takia niin tosi makeata niin katsoa, mitä tässä viime vuosina on tapahtunut, että Aaltoa, Startup, Saunaa, Boostia, erinäköisiä juttuja, jotka on niin oikeasti lähtenyt siitä, ja niitä lähtenyt tekemään, eikä niin tällaista, että ei, tässä on vähän tekemisrahaa ajatellaan. Mutta joo, kun tuollaista. Niin, yksi ainakin mikä on toi noin, niin Porissa, että ei TKK:ta, mun mielestä se vaikuttaa niin heti siihen, että ei tule sitä pöhinää ja sitä alkuhommaa siihen. Sitä ruohonjuuritaso, se junioritoimintakuntaa ja se kulttuuri. Että se ei auta kuinka paljon, kun isot herrat suunnittelee mitä, niin että jos ei sitä ole sitä kulttuuria, niin silloin jos sitä massaakaan sieltä tulee, että vetäisi 10-17. Toisaalta Suomessa varmaan mikä ratkaisu, että niin yliopistojen määrää kasvatetaan, että en mä myös siihen usko, että kyllä me, niin kuin se on hyvä juttu, että sitten taas kerätään niin kuin sitä osaamista, niin kuin, siinä pitää olla joku kriittinen massa. Ei kautta kasvattamassa yliopistojen määrää. Ei, kun se siis mietitään sitä, että Poriin pitäisi saada kampus tai jotain, niin tämähän on jees. Siis niin, missä ollaan, niin tämähän niin ympäristönä ihan mieletön. Just Miikin kanssa juteltiin, että tällainen pitäisi olla niin Otaniemessä, että täällä on niin iso vanteita. Missä on se kuulostaa? Että ei siellä lähtee koko tänne, vaan täältä jotain sinne. Mutta siis yksi sellainen, joka esimerkit on mahtavia, niin kuin paljon puhutaan, että okei, tekki, pelit, koodaaminen, TKK ja niin edelleen. Mutta siis niin kuin yksi esimerkki, jota tänään aikaisemmin just juteltiin, että meillä on 4 kaveria tuolla Aaltojen Sportossa mukana, jotka niin kuin saa idean silleen, että hei, missä pallohälyttömät on niin helppoja rumia. Tämäkin on varmaan jossain palohälytin tuolla, todella ruma yksilö, että voisiko noista tehdä niin paljon suomalaiset kisaa. Ja tämä linjan liikkeelle ajatteli kesän lopussa, että ne voidaan syksyn varmaan markkinoille. No tästä oli viime viikolla 2011 päivää. Niko niin meni, että ne sai sertifikaatit eurooppalaiseen levitykseen tehtaan Kiinasta. Nyt ne on eka 80 000 palohälytintä myynyt, niille liikevaihtoa tänä vuonna iisisti. Ja niillä on tuotokapasiteettiongelma, ne ei pysty laajentamaan Kiinasta tarpeeksi nopeasti. 4 jannua, 20-vuotiaita, otti kaikki 100 tonnia pankkilaita. Ei löytynyt mistään rahoitusta. Mutta niinku fantastinen esimerkki. No, pankista löytyy ja se on ihan niinku hyvä. Tällaisia esimerkkejä löytyy paljon. Se on nimenomaan siitä asenteesta kiinni. Siitä, että lähdetään tekemään, löytyy niinku oikeanlaista apua. Meillä sitten niinku Peterin kaltaiset kaverit on ollut sparraamassa niitä. Et jostain pitäisi löytää sitä osaavaa rahoitusta lisää tänne. Sen takia niinku, mitä Fiban tekee on aika mahtavaa. Mut se just, että se on mun mielestä myös niinku tärkeä just tuossa, että okei, pallohälyttimiä tai mitä vaan, että pitää niinku just katsoa vähän laajemmin, että ei nämä kaikki niinku startupit ja nämä niinku tee jotain webipeliä tai muuta juttuja, että voi löytyä niinku mitä vaan. Täällä niinku löytyy vaikka mitä osaamista, jos katsoo niinku täälläkin niinku lähimaastossa, että sitten pitää vaan löytää sitä niinku asennetta, lähtee tekemään sitä vähän isompaan markkinaan ja lähtee hakemaan sitä niin globaali niin kuin, johtajuutta siinä. Ja niin tietysti just nämä mainitut, että just joku nelostuote, niin nyt nämä tehdään nelostuotteen kanssa yhteistyötä. Eka vuosi ikinä nelostuotteen jengi on nyt heinäkuussakin duunissa tekemään kaikkea. Siinä että se on yksi, mitä me erittäin mielellään niin kuin meidän brändivoimalla, niin sitten tehdään yhteistyötä niin kuin muiden ekosysteemitoimijoiden kanssa. Että me on nyt Suomessa, me tehdään Lapsetin kanssa duunia, lapset päin mikä startuppi tekee 50 miltsiä viime vuonna. Tänä vuonna tekee helvetin paljon enemmän, viedään näitä aktiviteettipuistoja Kiinaan ympäri palloa ja tänään oikein koridorilla tällainen pienimuotoisempi puisto. Eli toi, et siinä kanssa kun pointtina niin tuossa, niin löytyy paljon mitä pystytään tekemällä enemmän yhteistyötä.
Ja se on niin kuin yksi, mikä on niin kuin tosi tärkeä, jos katsoo minkä takia joku piilaakso tai vastaan niin malli toimii, ne toimii sen takia, että siellä on ihan mielettömästi tällaista vuorovaikutusta, yhteistyötä. Että ei tällaista niin kuin Nokia-mallia, missä nämä kaikki oli tällaisia alihankkijoita, jotka niin kuin periaatteessa niin kuin väännettiin ruuvia vähän halvemmalla joka vuosi, vaan ne tehdään oikeasti yhteistyötä. Että meillä on ihan jees, jos lapset tekee helvetisti rahaa tai nelostuvalta myy enemmän pelejä kuin ikinä, tai hovi myy limuja enemmän kuin ikinä, niin se on niin kuin meille tosi jees, koska mekin tehdään enemmän rahaa. Että se on meillä niin kuin ihan ok, että muutkin pärjää. Se sopii sen, että miten, minkä parissa siihen, mikä se asenne Porissa erityisesti tämän alueellisesti, että kun puhutaan porilaisesta yrittäjyydestä, tulee niin kuin tämä meidän vaikka puimuritekasta siihen, aina puhutaan priivistä ja se, kuinka jääräpäinen kaveri ja tuo omat puut metsästä, kun tarvitaan ja pyöräilee töihin, niin mitä Riku mainitsi sitten, että tarvittaisiin jollain tavalla se teollisuuden pitäisi aktiivisemmin nyt sitten lähteä mukaan näihin alkuvaiheen yrityksiin, ja koska se teollisuus Porissa erityisesti on ollut niin vahva, niin mitä sä Riku näet, että näitä spin-offeja tai muuta, tapahtuuko sitä enemmän ja miten se yksityissijoittaja pystyy niin paikallisesti täällä niin edistämään sitä, että näitä spin-offeja tai ihan alkuvaiheen kasvuyrityksiä, että se iso teollisuus ja alkuvaiheen yritykset kohtaisi paremmin. Niin, no siinä on varmaan siis ihan semmoista niin kuin kouluttamista mun mielestä, että Suomessa on vähän semmoinen kulttuuri, että niin sanottuja, että ei osta Suomesta mitään, että ne ostaa mieluummin ulkoa, koska sitten he näkee, että he saa enemmän sillä tavalla. Siinä on vähän semmoista niin kuin mustasukkaisuutta mun mielestä, että sitä voi niin siitä kulmasta miettiä. Mä en ole mikään niin raskaan tai tämmöisen teollisuuden niin erikoisosaaja, mutta kyllähän niin semmoinen, mikä kansainvälisesti tuntuu olevan niin isossa kuudossa, on erilaiset niin kohtuullisen pienetkin sovellukset cleantechissä, ja mitä sillä sitten laajasti ajatteleekin, niin siinä on aika, niin kuin, että se voi aika pieniäkin laitteita tehdä, jolloin voi olla aika isoja merkkiä, niin että se ratkaisee jonkun ongelman siitä koko prosessista. Että noihän on niin aika isoja, niin kuin, pienetkin teolliset niin kuin, yritykset tekee todella laajoja niin kuin, prosesseja, eikö niin? Ja sinne on tosi hankala päästä niin kuin white label -toimittajaksi. Kyllä sellaiseksi se maailma on vaan niin kuin mennyt. Mutta kyllä mun mielestä niin nimenomaan sille, että sä erotut jotenkin sellaisesta sivuvirrasta, pystyt jotenkin niin kuin irtaantumaan, niin sellaisella, niin kuin se Vakonin esimerkki nyt jossain määrin niin kuin on, että sä pystyt jotenkin niin kuin selkeästi osoittamaan sille, että tässä saadaan niin kuin, jotain aikaisemmin se on. Mutta mä vielä palaan siihen, mikä on minusta tosi tärkeä pointti, se että niin kuin alkuvaiheen rahoitusta ei löydy, niin mitä Peter sanoi, niin se on ensinnäkin tärkeää, että sitä ei löydy. Eikö niin? Että sehän on sosialismi, että kaikkiin hankkeisiin löytyy aina rahaa. Et silloinhan niin kuin kaikki hankkeet niin kuin menee eteenpäin. Ja me tiedetään, että tämä maailma ei mene sillä tavalla hyvään suuntaan. Et se on tärkeää, että siinä alkuvaiheessa nimenomaan karsitaan niitä. Ja siitä etenkään se on taas niin kuin sitten niin kuin Villen näkökulma hyvä pointti, että siitä ei pidä olla niin pahoillaan, että niin käy. Et sehän on niin kuin tärkeää, että siinä vaiheessa niin kuin alussa niin karsitaan. Mutta niitä pitäisi myös syntyä paljon, että jos se johtuu, niin se karsiminen johtuu siihen, että jää niin kuin vaan pelkkä niin kuin hiekkakenttä, että siellä ei kasva niin kuin mitään, niin siitä on tietysti mennyt ihan väärään suuntaan. Mutta se, että sun koko ajan tulee sieltä ja niitä niin karsitaan, niin se on niin se kuuluukin olla. Et siitä rahasta niin kuin on aina niin kuin ikään kuin pula, mutta se on ihan samanlainen, jos sä oot sahuri, ja sä sanot, että mulla ei ole tarpeeksi puita. Niin se on sama kuin sä oot startup-yrittäjä, sanot, että mulla ei ole tarpeeksi rahoitusta. Tai autokauppias sanot, että mulla ei ole tarpeeksi vaihtoautoja. No ei varmaan ikinä ole, eikö niin? Ikinä ei ikään kuin ole tarpeeksi vaihtoautoja tai tarpeeksi niin kuin mansikoita viljelijällä. Nyt puita on vielä. Se on vaan niin kuin, se on yksi sun kasvun niin kuin elementeistä. Jos mulla ei ole tarpeeksi työntekijöitä, ei ole tarpeeksi rahoitusta, ei ole tarpeeksi sähköä, eikö niin? Mulla on erilaisia asioita, jotka rajoittaa niin kuin sitä. Ja silleen se pitäisi jotenkin niin kuin nähdä. Siinä niin kuin, ja se on niin kuin ihan hirveä vastaus. On tietenkin se, että poliitikot vastaavat. No, mutta me annetaan sulle siihen. Niin kuin, monen asioiden kuuluu kuolla. Joo, me parempi asiat tilalle. Kyllä, kyllä. Ja siis se on ihan... Se on ihan niin kuin kaikkialla maailmassa yrityksiä, niin se kuuluu mennä niin. Niiden pitää mennä nurin ja ihan samalla tavalla kuin niitä niin kuin perustetaan uusia, niin vanhoja vähenee. Siinä ei pidä niin kuin olla kauhuissa siitä. Tai mä en halua väheksyä sitä niin kuin kaikkia niitä ongelmia, joita siitä syntyy, mutta niin myös on, että se kuuluu tietenkin. Tämä ei ole kannattu Nokian tilanteesta. Ei ole. Kun alkuvaiheen rahoittajana, niin jos meidän yksi coacheista, Jirkka Paananen, sanoi tosi hyvin, kun ne pisti niiden eka firmaa TKK:lla
90-luvun alussa pystyy semmoinen Sumea, jonka ne myysivät jenkkeihin jollain 30 miljoonaa. Niin se sanoi hyvin, että alkuvaiheessa, kun ne perusti firmaa, niin startup-skene, se, että on niin kuin jonkinlainen ekosysteemi, niin kuin joku voi tiivistyä siihen, että sä meet halliin ja siellä on sijoittajia ja muita firmaa, jotka tekee, niin semmoista ei ollut. Että kun ne lähti tekemään, ne oli 6 opiskelijaa ja ainoa firma, jonka ne ties, oli se niin kuin toisen TKK-opiskelijaporukan perustama firma. Niiden kanssa juttelin sitten, että mitä teette tässä. Ne ei tuntenut yhtään sijoittajia, ei ole mitään keinoa saada yhteyttä, ei ole mitään keinoa jotain muita firmaa, jotka saa kokeneet kavereita. Nyt tällä hetkellä tilanne Suomessa on se, että on Tivanin kaltaisia yhteisöjä, niin löytyy kaikki Siilasmaasta Vaanjokeen sijoittajina. Löytyy Aaltoissa ja Boosturin kaltaisia toimijoita, jotka siellä ihan alkuvaiheessa kerää yhteen niin kaikki startupit, että ne on niin kuin yhteisöt, ne on ekosysteemi. Ja sitten löytyy Slashin kaltaisia ja Starbucksin kaltaisia aloitteita, jotka tuo tänne isot alueet yhteen startuppeja, tuo isot alueet yhteen sijoittajia ja tuo kansainvälisten sijoittajia katsomaan. Et nyt on ensimmäistä kertaa sellainen, että se ei ole vain, että sun pitää yksin lähteä hakemaan niitä pisteitä, vaan sellainen, että sä voit nähdä niinku yhdessä paikassa jopa fyysisesti, mitä tässä maassa tapahtuu. Ja tämä on sen takia mielenkiintoista, että pystyy nopeasti näkemään, mitä täällä tapahtuu, ketkä tekee, ketkä sijoittaa. Ja se luo sitten puitteet tehdä hyviä juttuja. Että esimerkiksi tämä Fibanin syndikointi ja muu, niin siinä on tosi monia mahdollisuus. Miten sitä riskiä hajautetaan ja niin hyvin keissejä löytää, niin laajapohjataan. Mulla on Turusta yksi ihan käytännön esimerkki tuosta, niin että kuinka tärkeä saada tuo yhteen porukkaan. Meillä oli tämä yrityskirjoitusohjelma edelliskesänä. 10 viikkoa pistettiin jätkät tuosta viuhuja duuniin 10 viikon ajaksi. Siinä oli pari tyyppiä, ne omat firmat molemmilla. Huomasin, että okei, että ei tässä tule mitään. Tämä on ihan fine näin, että kokeiltiin, mutta ei tule mitään. Lopetti. 2 kuukautta myöhemmin ne vähän juttelee keskenään, kun ne taas näki. Ja nyt niillä on toinen sitten taas firma. Ei siitä sen enempää, mikä se on ja näin, mutta kumminkin. Että kuinka tärkeää tämä on, että tuodaan yhteen. Niin se on täysin samassa, niin kuin samalla roundilla, niin sanotusti taisin niin porukassa syntyi myös sellaista, että oli niin kuin joku tyyppi, joka lopetti oman juttunsa myös. Mutta sitten myöhemmin siirtyi niin kuin toiseen porukkaan tekemään jotain juttuja ja täydensi tavallaan sitä. Että sitten voi niin kuin tapahtua tällaisiakin. Niin yhteen liittymiä. Kaikkea siitä. Sijoitteista ja tiimien välillä. Ja niin Peter ja Rovio kaupasten niin juttujen ansiosta, niin ei ikinä ollut parempaa mahdollisuutta lähteä tekemään Suomessa jotain juttua. Et se, missä Nokia epäonnistui isosti, oli se, että se ei pystynyt luomaan tämän ekosysteemiä, jota se tukisi, joka menestyisi täällä ja loisi sen rohjuuripohjan, että sitten kun menee huonosti, niin siitä keksitään ratkaisu. Mutta mitä Rovio tällä hetkellä tekee, on se, että suomalaiset lafkat niin löytyy tavaton määrä, Lapset, Fatser, Hardwell on nyt isoja esimerkkejä, mutta tavaton määrä pieniä esimerkkejä, jotka saa kontakteja, saa osaamista, saa uskottavuutta, saa ne ekat introt. Peter pääsee juttelemaan Walmartin toimarin kanssa, että miten nämä ankytöstuotteet verran Walmarttiin, niin sitä kautta aukeaa todella moni muukin ovi. Et nyt on todella mielenkiintoinen paikka, oli niin ala mikä hyvä. Tässä kohtaa aloitetaan pikkuhiljaa, nyt vielä käännän tämän pikkasen yleisön suuntaan. Erityisesti mä kysyisin nyt vielä Sepolta, joka nyt tästä tiettyä sijoittajaprofiiliaa nyt sitten omaa, niin miten toi, mikä fiilis niin sanotusti? Mielenkiinnolla, kun mä kuuntelen näitä erilaisia lähtökohtia ja muita, ja se, mikä suurestaan tässä tietysti, on kaikki tämmöistä niin henkistä tekemistä. Siis tämä kova tekemisen paikka Suomessa on todella ongelma, että tämä katoo vähitellen tämä perusteollisuus, ja Suomesta myydään yrityksiä valtavasti ulkomaille. Meistä tulee kohta sellainen talous, joka elää pelkästään palkkaistulun veroja. Eikä ne yritykset maksa enää Suomeen tuloveroja, vaan niitä myydään. Mä itse olen syyllinen siihen, että olen monta yritystä myynyt ulkomaille. Tosin nostanut takaisinkin, mutta kuitenkin niin se on alkanut hirvittää, mutta katsoa tämmöinen. Ja sinne täytyy myös löytyy lääkkeet. Ja se ei löydy ihan samoista elementtiä. Mutta toi on just se, että se on niin. Se on niin kuin itse asiassa mielenkiintoista just, että mitä kaikkea meillä pitää olla. Ja toi on just tämä, että sehän niin myös niin kuin tällaista luonnollista kehitystä ja tällaista osoitetaan niin tällaista luovaa tuhoa, että kaikkea ei kannata tehdä. Ja siis tämä, että kannata, niin siis se just, että meitä on aika vähän ja tietysti perus tällainen teollinen tuotanto, niin siinä on hyvä keskustelu, että mitä tarvitaan, mitä kannattaa olla täällä, mitä ei. Se on niin kuin mielettömän iso kysymys. Ja ei niin siellä löydy vastausta. Tyypillinen esimerkki tässä on se, että kuten täältä maasta hävitettiin telakkateollisuus.
sehän myytiin käytännössä. Kaadettiin ensin oma teräsateollisuus, myytiin se loppu sitten silkkahintaan norjalaisille ja nyt se on sitten korealaisilla. Ja tämä katoa itselleen se jatkojalustusteollisuus. Niin kato. Mutta siinä on just, että se on niin kuin, tavallaan just se kysymys, että on se, että halutaanko me olla telakka bisneksessä vai ei. Sehän oli sellainen kannattava kuitenkin ja siitä teki moni rahaa sen jälkeen ja siitä hävisi tuhansia työpaikkoja. Mutta siinä on sama niin kuin just, että se on vähän sama niin kuin just, tässä on paljon tässä keskustelussa myös Jenkeissä ja mekin ollaan osa sitä, koska meillä on muutamia partnereita tekee Jenkeissä vastavaatteita ja muuta ja vähän tällaista bringing back, work back to America tyyppinen juttu. Niin siinäkin on vähän sellainen, että okei, että laitetaan sinne Apple-kampuksen, nyt kun rakentaa sen ison pyöreän rakennuksen, laitetaan sinne keskelle puuvilla peltoja, huoletetaan paikalliset poimineen ja tehdään teepaidat siitä. Ja sekin on niin kuin sellainen, että eihän kukaan lähde, että onhan se ikävää, että se on kadonnut se puuvillateollisuus Jenkeistä ja vähemmän niin kuin löytyy puuvilla poimijoille tuunia. Mutta sitten se on vähän niin kuin just tämä, että mihin sä vedät sen rajan ja mikä niin kuin on järkevää tehdä missä. Se on niin kuin se, että ei mulla ole vastausta siihen, mutta että se, että paljon niin kuin tuosta on myös sellaista, että haikallaan niin kuin sellaisen menneen perään, että kun ollaan tehty laivoja ja siis ehkä meidän kannattaa tehdä niitä, niin kuin sanon sitä. Mutta tuosta laivateollisesta ihan pakko niin kuin sellainen esimerkki vielä. Mä olin tuossa mun tekonnes Kyrki Aleksei pieni edistämismatkalla Shanghaissa. Ja siellä oli sitten toi minä ja koko se Harri meiltä ja oltiin siellä sitten kunnassa tukkaat päällä erottauduttiin siitä normipynötysjengistä ja siellä oli niin myös telakkateollisuuden edustajia. Ja sitten niin kuin just valitti siitä, että me käytiin sitten rundaamassa niitä telakoita siellä Shanghaissa ja siellä on niin sellainen tyyppi 20 kilsaa tai jotain tällaista niin kuin rantaa. Sitten sieltä tähän tulee telakoita, laittoi vaan sinne niin kuin niitä riviin. Sitten vaan katsoi niin kuin nämä meidän teollisuuden edustajat, katsoi sitä. 10 vuoden päästä, niin nämä ottaa niin kuin meiltä kaiken. Että kaikki, että nyt ne tekee niitä rahtilaikoja ja kohta ne tekee niin kuin näitä loistoristeilijöitä. Joo. Sitten ne katsoi niin sitä, että 10 vuotta, niin tämä on niin kuin, että tämähän menee kaikki. Sitten niin se vaan niin katsoo sitä, että hei, et ensinnäkin just, että se on niin kuin se mielenkiintoinen asia, just, että nämä vie kaikki meiltä. Ja näin, niin sitten okei, niin siinä varmaan käy. Mutta sitten niin sellainen kysymys, että jos me katsotaan niin sitä bisnestä, niin on sellaisia firmoja kuin Disney, joka kilpailee meidän kanssa, operoi tällä hetkellä 3 miljardi plus loistoristeille ja ostaa niitä vähän väliin. Jos me tuttelee jonnekin Bob Igerille, joka vetää Disneyä, niin sitten se aina siellä pöydälansilla on iso risteille, että hentaa tosi makeasti, että jaksa puhua mistään muusta kuin sitä loistoristeilijästä. Ja sitten on Carnival Cruises, joka on maailman suurin pyörittäjä, ja sitten on näitä norjalaisia. Sitten on hyvä kysymys, minkä helvetin takia me ei pyörittä niitä, jos me osataan se loistoristeilijä business? Ja ne on niin kuin meidän alalla, nyt se on viitebisnestä. Mä sanoin niin kuin noille meidän niin kuin noille tyyppejä, jotka tekee noita laivoja, että me voidaan tilata niitä muutamia ja lähteä pyörittämään. Miksei? Mutta siis just tämä, että ehkä meidän kannattaa sitten siirtyä sinne, jos me oikeasti tajutaan se loistoristeilijä business ja viitebisnes, niin operoidaan niitä. Kyllä ne korealaiset ja kiinalaiset rakentaa niitä meille. Että missä se raha on. Että se on niin kuin, aina niin kuin just tämä, perusteollisuus ja tämä rapautuu Suomessa, niin varmaan käy, mutta kannattaisiko meidän sitten katsoa, että pystyisikö me tekemään jotain muuta, että jos ne kiinalaiset laittaa telakka viereen, niin me ehkä pystytään kilpailemaan sillä, että tehdään niin halvemmalla. Paitsi jos painetaan riittävästi euroja, niin ei sitten. Mutta joo, että se on vaan iso kysymys. Niin, mä ehkä tuon vielä, mutta mä ehkä tuon varmaan tässä kohta juoksen, mutta ehkä 2 pointtia. Yksi on tietenkin, että eihän niin kuin kasvuyritys kenttä, niin miten sitä ihan miten tahansa ajattelekaan, niin eihän se muuta kaikkia maailman ongelmia, Suomen ongelmia, edes Porin ongelmia pysty ratkaisemaan. Miksi? No ei se yksin ratkaisemaan. Nyt ollaan negatiivisia. No niin, ei ole. Ei edes Porin. Ehkä niin kuin meidän ongelmia pystyy ratkaisemaan. Mutta niin kuin se, ettei kannata asettaa niin kuin ihan mielettömiä paineita niin kuin yhdelle niin kuin sektorille. Mun mielestä start-upille niin kuin uusille yritystoiminta, joo, mutta niin kuin start-up-maailma, niin ei se mun mielestä niin kuin yksin sitä. Mutta se toinen tämä nyt on kommentti. Mun mielestä kyllä. Okay. Sitten sehän on mahtava. No niin, sitten päivään huipennus. Toinen asia on mun mielestä mielenkiintoinen niin nykyisessä tämmöisessä kasvu- ja yritystoiminnassa, niin on se, että nämä yrittäjät, jotka aloittaa, ne on paljon koulutettu. Niin siis suomalaisen yrittäjän peruskuvahan on se, että hän on hyvin huonosti koulutettu. Siis tällä hetkellä. Niin kun, jos katsot, ketkä on suomalaisia yrittäjiä, niitä, jotka on toiminut omissa yrityksissä, niin nehän on keskimääräistä huonommin kouluttautuneita. Ja näin ei ole ollenkaan, siis tässä startup-jutussa. Silloin kun mä olin
käytin kauppakorkeakoulussa, oli 400 opiskelijaa päässyt sisälle. Ne oli 3 yrittäjää, minä ja 2 muuta. Niin, tää oli vuonna 90. Ne muut 10 ei vaan paljasta. Niin, ne ei vaan ollut 10 piilokyrittäjiä kassassa. No. Niin, mutta se on niinku ihan käsittämättömän iso muutos siinä. Ja se muuttaa myös tota, että jos aikaisemmin yrittäjänä olit 70-luvulla ja perustit, halusit yrittäjäksi, niin se saattoi olla vähän pakkokin, eikö niin? Ja sitten se perustit konepajan, kun sä osasit hitsata, ja siis siinä ei ole mitään vikaa, sehän oli mahtava juttu. Niistähän on niinku parhaathan on niinku erittäin varakkaita niinku pohjanmaalaisia lentokoneen omistajia. Ja se on mahtavaa. Ja toivottavasti sekin jatkuu, mutta siinähän on tullut uutta kilpailua sieltä Kiinasta. Siellä on myös samanlaisia jätkiä kuin 70-luvulla täällä, jotka on valmiita, että mä en pysty, mulla ei ole muuta tekemistä, mutta okei, jos mä rupean niinku hitsaa ja mä menen sitä skaalaa, niin sitten ne tekee noin. Mutta se mitä niinku, mikä tämä niin uusi yrittäjä, niin niitä on vielä sitten paljon. Ja niissä on halvempaa, mutta se on. Kyllä, kyllä. Mutta että se tota, toi on musta se muutos siinä, että se yrittäjäkunta tota kautta ovat ikään kuin paremmin kouluttautuneita, ja siinä on, se muuttaa sitä maailmaa siitä näkökulmasta. Mä vielä tuohon siihen laivavastuun, siihen mun pitää vielä se anekdootti, se oli musta ihan hauska, mulla kaveri, mä toin viikinlainen entinen, toimarina siellä, varatoimarina siellä, niin se kertoo, että silloin kun niiden viimeinen viikinglainen, niin tämä uusi laiva, jonka nimi on, onko se nyt Amarilla vai Amatilla tai millä se nyt onkaan, niin oli sen tämä ensimmäinen risteily, niin sinne oli pyydetty sitten kutsuvieraita, ja siellä oli tämä teksasilainen kaveri, joka oli siihen mennessä ostanut 3 laivaa, ja sitten tuli sinne ja sille esiteltiin sitä laivaa, ja sanottiin, että tämä on tosi hieno, ja sitten niin, mulla on vasta 3, ja että mitäs, että sitten niinku halusi mennä muualle lähteä tekemään tätä, kun hän olisi sitä mieltä, että voisi tehdä Karjalaikin. Niin sitten viimeinen laiva, että kyllä tämä on tämä Suomessa hyvä bisnes. Ja se on viimeinen laiva, mikä se oli, se on Carnival Cruisesin kaveri, se joka sitten kävi, ja se on sen jälkeen tilannut 45 laivaa. Silloin 3, viimeinen oli 10. Ja se oli ihan siinä, että sen olisi vaan niinku sen kuin olisi ottanut, vaihtanut sen yhden veneen sinne ja aloittanut sen. Ja niin, mutta tämä on just kuva sitä, että hei, tämä niinku riittää meille. Että on niinku autopihassa ja kesämökki ja sitä rataa. Et siis se on niinku vähän niin tämä, että kyllä siinä niinku just on peilin katsomista niinku monella alueella Suomessa. Että ei ole mitään syytä, että just joku Viikin tai Silja vastaavaa olisi voinut lähteä operoimaan näitä. Ja nyt niinku vastaavia juttuja ovat tulleet Kiinassa. Se on ihan niinku mieletön keskiluokka, niillä on enemmän rahaa kuin monella niinku täällä. Ja ne lähtee risteille, niin toi, siellä on niinku ihan, että sit voisi katsoa, että voisi operoida sitä. Et se oli niinku just se pointti, että näille, että okei, okay, näette, että tuohon tulee telakan viereen, okei, okay, että ei mene hyvin, niin kannattaisi ehkä miettiä, että voisi tehdä jotain muuta. Et siinä on niinku just tämä, että kannattaa valita se niinku kenttä, millä kilpailee. Ja suomalaiset mentaliteetit, jos mun mielestä saat myös pois se, että se on raha, jossa on ainoa motiivi, minkä takia tehdään asioita. Että sitten kun sinä haluat niin saavuttaa jotain suurempaa muuttaa jotain, niin pystyt myös niin saavuttaa sen silloin, kun et ehkä ruokaa sen rahan perässä. Esimerkiksi tuohon Sepo kommentti siitä, että myydään niin parhaita juttuja, niin ei ruvijat ole myyty. Että se oli hyvä sellainen anekdootti, joka kertoo sellainen sijoittaja Jenkeissä, joka oli Grouponin yksi ensimmäisiä sijoittajia, nehän Google yritti ostaa ne 8 miljoonaa. Sitten löytyi tämmöinen anekdootti, ja hän kertoi, että häneltä oli tullut kysymään yksi hänestä kaverinsa, että mitä helvettiä, että mikä te pidätte myynnä, että 8 miljardia. Että se olisi niin ollut todella iso exitti, tuosta kaikki lähdössä on hitosti rahaa ja terveys stressaasti, kun ne jatkuvassa niin heittelyssä mediassa. Ja hän sanoi sitten, että the founder is driving a Porsche. Ja se kaveri kysyi, että mitä se tarkoittaa. No, sillä on edellinen exit ja takana niin kuin on mullakin, me ollaan tehty jo rahaa. Tämä ei ole näin sitkin, että tehdään nyt rahaa tai sitkin, että tehdään jälkeen. Mä itse puhtaasti uskon siihen, että kun Suomeen tulee näitä exittejä ja muita, niin se ei palaa. Ne toteaa, että ehkä kiva oli olla Googlella, mutta nyt on tehty vähän pyrkkaa, että mitä me tehdään seuraavaksi. Ja se kunnianhimotaso kasvaa. Ja se on niin kuin ehkä isoin muutos, jota tällä hetkellä näkyy, että Nokia maksoi 2001, niin olisi 3,7 miljardia osinkoja. 7200 eniten rahat on näistä suomalaisista siinä mun nokialaisia. Minne se raha meni? Siis mulla löytyy Faija Serkko, joka teki silloin pari 30 miljoonaa vanhaa rahaa. Niin, onko sen tiipa jäsen?
niin hän hankki, niin pisti kesämökin kuntoon ja osti lapselle saaren ja lapsille, kaikille kolmelle lapsille ne omat tontit, joille laittiin sitten pystyy ja niin edelleen. Mutta se ero nyt on se, että nyt mikä se murros on tapahtumassa, että se raha ei olekaan enää se juttu tai se, että se on se mökki siellä rannassa, vaan nyt on se juttu, että rakennetaan täällä jotain merkitystä. Ja sen takia mä itse uskon siihen, että nyt on luotu sellaiset puitteet, että 50 vuoden sisään voidaan ihmetellä siitä, että miten Suomesta nyt tulikin sitten näitä hyviä firmoja. Mutta se kunnianhimon taso on noussut, että se ei enää riitä, että myydään parisalla miljoonalla Disneylle tai parilla miljoonalla Symbialle, vaan halutaankin rakentaa oikeasti merkittävä yritys. Ja se, mikä toimiala tai muu se on, niin se on sitten, se riippuu, mutta se asenne on muuttumassa. Ja siis ja just tämä, että meillä ei ole mitään syytä provina ostaa vaikka jotain sinne. Että siis se on ihan niinku, että se on niinku myös niinku tämä, että miksi aina oltaisiin myymässä, ettei meillä ole myöskään niinku tarvetta ostaa näitä, että voidaan rakentaa ja itse. Että se on ihan, mutta siis just, että pitää niinku olla vähän sitä asennetta, että mun mielestä on just, oli hyvä mun mielestä tämä niinku telakkateollisuusesimerkki ja niinku näitä löytyy niinku niin paljon niinku perinteisestä teollisuudesta, että mitä helvettiä. Siis jos katsotaan, jos me oikeasti, niin kun, että Suomi elää metsästä, niin sitten just katsotaan, että paperitehtaita menee kiinni, koska nämä on vaan niin tehnyt sitä paperia eikä kehittänyt mitään uutta sen ympärillä. Sitten katsoo, vaikka menee jonnekin Norjaan, niin ne paperisellusysteemi ne tuottaa kaikkea mielenkiintoista vaniljaa esimerkiksi ja kaikkea tällaista. Että on se niin ihme, että ei ole, niin kuin, tai siis sehän ei ole sinänsä mikään ihme, että ollaan niin kuin vaan jääty tulee makamaan tyydytty siihen, että hei, tätä paperi nyt menee ihan jees ja ei ollut. Eihän se toimialaan luonut mitään uutta. Ja sitten ne vähän uudet jutut, mitä on luotu, niin ne on periaatteessa myyty turhana niin kuin sälänä jenkeillä. Että kaikki niin kuin ne uudet innovaatiot. Et siinä niin kuin mun mielestä kyllä on niin kuin paljon niin kuin peilin kattomisen paikkaa. Vähän paremminkin voisi tehdä. Ja sitten olla niin kuin sitä niin kuin tervettä niin kuin itsetuntoa ja tehdä niin maailman parhaita juttuja. Sitä asennetta niin tarvitaan myös niin tämän startup-skenen ulkopuolella. Ja se on tietysti yksi, mitä tämä startup-skene voi tuoda tähän. Ja siis sitä samaa niin kuin asennetta tarvitaan, ei pelkästään niin startupeissa, vaan myös niin kuin pitää vähän ravistella niin näitä isompia organisaatioita. Ja siinä niin just, että mä olen itse ollut 14 vuotta HP:llä duunissa, ja se on aika iso organisaatio, tietää mitä se tarkoittaa. Ei ole ihan pelkkään bullshitia toivosti tekemässäkin. Kyllä Suomessa on toinen ongelma, tämä verottajan asenne, että sehän pakottaa yritysten myymiseen. Perintöverosta pitäisi päästä ehdottomasti irti, koska muuten aina kun hyvä yritys menee omistajat puoleen, niin se on pakko niiden lasten myydä sen maksakseen perintöveroa. Se on kyllä aivan uskonnoton, että poliittiset päättäjät eivät siihen tartu mitenkään. No, hoidetaan se. No, kyllä se niin Häkämiesen yhtenä esimerkkinä, niin Rovio, että teette 45 miljoonaa. Niin voittoa ja ainoa, joka otti rahaa firmassa tulossa, oli valtio, se otti 12 miljoonaa. Se on suurin kulu Roviolla, että niitä muutetaan, että siellä on Häkämies ja kumppani, mutta siihen tarvitaan just sitä, että on niin kuin taho, jota ajaa sitä. Niin, ja nythän on niin kuin hyvä tilanne, joka oli sitä, ei ole vielä niin kuin lama niin kuin tasolla, mutta kriisitietoisuus alkaa olla niin kuin siedettävä, niin sehän niin kuin tulee johtaa nyt siihen, että pystytään oikeasti tekemään fiksejä tähän. Ja siis sen takia, kun just tämä, että mä uskon, että me pystytään oikeasti, jos katsoo tätä startup-skeneä ja tätä, niin me pystytään tekemään mitä vaan. Siis ihan niin kuin oikeasti ei mitään syytä, miksei. Ja me ollaan niin kuin säätämässä näitä niin kuin usealla rintamalla ja tällä hetkellä niin mun mielestä ne poliittiset päättäjät on erittäin kuuntelukykyisiä. Ja alkaa niin kuin tapahtua, että ihan niin kuin yllättävistäkin puolueista, niin toi, että niin vihdoinkin saadaan näitä järkyttäviä, tai siis kaikki näitä pahimpia juttuja poistettuja ja saadaan niin säädettyä myös näitä sijoitus- ja muuta systeemejä oikeaan suuntaan. Se on mun mielestä, että meidän pitää vaan niin vaatia enemmän ja sitten puuttua näihin. Ja sitten tämä, että se ei riitä, että joku tekee, vaan niin meidän pitää itse tahtoa ja säätää näitä ja kertoa näille meidän päättäjille, mitä pitää tehdä. Se on ihan, se on vähän niin kuin sillä asenteella täältä pesä. Mahtavaa. Ei vielä innokkaat joku mennä taputtaa. Mahtavaa. Tämä oli erinomainen keskustelu. Tämä oli todellakin toimin päänavauksena nyt tänne erityisesti Porin suuntaan, mutta Satakuntaan, Länsi-Suomi, mikä vaan alue. Mutta eikö tämä loppu hyvä nyt pieni käskyjako, eikö se siinä muodossa suurin piirtein, mutta me eli nämä kolme tahoa, sijoittajat, yrittäjät, julkinen taho. Eli hyvät sijoittajat, FIBAN tekee kaikkensa, että teillä olisi paremmat työkalut tehdä niitä sijoituksia ja löytää
Rikun ja paristaa muuta, toivottavasti 1000 tässä parin vuoden sisään. Ja tulkaa mukaan, sanokaa hepniä, niin olette jäseniä, sanotaan, sovitaan näin. Herrat, rouvat, yrittäjät, tavatkaa näitä Villeä, Mikiä, Slashia, käykää näissä tilaisuuksissa. Tavatkaa näitä ja palotelkaa niitä ideoita, älkää pelotelko. Se ehkä ongelma on ollut vähän, että kun Fibaniin lähestyy yritys, niin niillä on, että he ei uskalla kertoa tästä. Mutta se ongelma, että sitten on pakko päästä palottelemaan niitä ideoitaan ja testaamaan. Ja kolmas talo, julkinen puoli. Mitäs ohjeita? No, ehkä mikä tässäkään ilmi, että järjestäkää tämmöisiä tilaisuuksia. Te olette helkkari hyviä, ei tarvitse muuta kuin napata nämä kaksi puolta pöydästä ja järjestää niitä tilaisuuksia. Te olette se neutraali hyvä taho. Ja toisena, napatkaa näihin poliittisiin tahoihin kiinni. Kuunnelkaa Seppoa ja porukoita ja viekää sitä viestiä eteenpäin. Eli sillä tavalla tämä konkretisoitu. Se ei tarvi odottaa, tehkää te se aloite. Koska nämä ne hengennostatusta, eli suuri kiitos panelisteille, eli kiitos ja...